Se olisi arvaa hahmosarjan neljännen osan paikka, ja tämä osa on vaikea. Tai ainakin minä uskoisin, että kaikki teistä ei tule arvaamaan tätä hahmoa, mutta katsotaan. Minä luulen, että vielä täytyy muistuttaa siitä, että tämän arvaa hahmosarjan idea on se, että te arvatte tämän hahmon sillä välin, kun minä piirrän tätä, eikä silloin, kun tämä on jo valmis. Koska kun tämä on valmis, niin minä paljastan, mikä hahmo on kyseessä, ja sen takia myös lopussa lukee kyseisen hahmon nimi. Okei, koska tämä on vaikea, niin minä voisin antaa pienen vihjeen, että tämä olisi vähän helpompi arvata. Tämä hahmo on siis tuttu yhdestä koira-animesta ja mangasta. Okei, tuo vihje oli kyllä tosi helppo, mutta tietäjät tietää, mikä anime on kyseessä. Joko sinä olet arvannut tämän hahmon? Muista kirjoittaa kommentteihin, menikö sinun arvaus oikein.